uusi jytky. Tänään on tilipäivä. Kyllä kansa tietää. No niin, me taidettiin voittaa vaalit. Moi! Tänään kioskissa keskustellaan siitä, minkälaista Suomea eilisen vaalituloksen perusteella aletaan nyt rakentaa. Meillä on täällä studiossa voittajia ja häviäjiä. Otetaan ensin voittajan rinki, eli keskustan Olli Rehn, tervetuloa. Kiitoksia. Perussuomalaisten Kike Elomaa, moi. Moi moi. Ja vihreiden Pekka Haavisto. Hyvää iltaa. Moi. Ja onnea teille kaikille, pääsitte hienosti läpi. Kiitos. Kiitoksia. Oliko hyvät bileet eilen? Oli. Oli? Oli. Kohtuulliset sitten nukkumaan. Ketä väsyttää? Ketään nyt puolen vuoden kampanjan jälkeen ja vaalivalveusten jälkeen väsyttäisi. Nyt on täynnä energiaa ja ryhdytään sitten miettimään, miten saadaan Suomi kondiksi. Ei myönnetä, että väsyttää. Te saitte tosiaan hienot äänisaalit. Kaikki sulla oli lähes 7000 ääntä, sulla oli 9500 ja sulla 14 000. Otetaanpa pieni kierros siitä, että mitä te arvelette, että ketkä olivat niitä, jotka äänestivät esimerkiksi sua? Mulla oli varmaankin aika monipuolista äänestäjäkuntaa. Näin ainakin toivon, että oli sekä nuorempaa että vähän keski-ikäisempää ja varttuneempaa väkeä ja myöskin varmasti sekä talouspuolelta että liikunta- ja kulttuuripuolelta. Eikö mitään sellaista yhdistävää tekijää, että mikä on se, mikä yhdistää Olli Rehnin kannattajia? No varmasti näissä vaaleissa se, mikä yhdisti myöskin keskustan kannattajia yleensä, eli luottamuksen tarve suomalaisessa yhteiskunnassa ja tietty vakavuus siitä, missä tilassa Suomi tällä hetkellä on. Suomen talouden tila ja henkinen tila on tällä hetkellä aika heikoissa kantimissa ja sen korjaamiseen tarvitaan tiettyä vakavuutta ja kykyä rakentaa luottamusta. Eli ei mitään puhettakaan enää mistään kepu pettää aina meiningeistä? No sehän on, ainakaan Rehn ei petä koskaan, että ei sellaista, no se on myytti, mikä on kehitetty kilpailijoiden toimesta. Mitäs Kike, ketkä sinua äänestivät? Mä luulen, että aika laidasta laitaan. Että totta, mullakin on tää urheilutausta, että ehkä nuoretkin, keski-ikäiset ja vähän vanhemmat. Ja en mä itsekään enää ole mikään ihan teinityttö. Mutta jos kysyt, että ketkä äänesti, niin täytyy sanoa, että myös ne äänesti, jotka ovat seuranneet valtiopäivätoimen tekoja ja sitten ne, jotka on netistäkin seuranneet istuntoja. Ja huomaan, että sitten ahkerakin olen ollut. Mikä on se yksi asia, mikä sussa tavallaan vetoaa tai asia, mitä sun kautta nämä ihmiset voi ajatella, että saa aikaan? Helposti lähestyttävä. Että saa yhteyttä ja mä toivon, että mä pystyn antamaan virtaa ja energiaa ja tekemään jotakin ihmisten hyväksi. Entä Pekka? Ehkä näissä vaaleissa huomasin, että kun usein sanotaan, että vihreät on nuorten ja ehkä naisten puolue, niin mulla tuli kyllä äijät tuolla vastaan ja eläkeläiset ja tämän tyyppiset, että ehkä pystyin omalla kampanjalla laajentamaan sitten myöskin tätä vihreiden kannattajakuntaa. Ja sitten toinen asia, tietysti mikä on vihreiden kannalta tärkeää, että koko maassa tämä alueellinen kattavuus parani nyt ihan toisella tavalla. Tuli Joensuusta, tuli Savonlinnasta, Keski-Suomesta ensimmäistä kertaa edustajat ja todella hieno tunne siitä. Tässä näkyy nyt koko tulos tuossa taululla kohta, niin siis keskustalle 14 paikkaa lisää, vihreät teille 5 paikkaa lisää ja sitten perussuomalaisilta lähti 1 paikka, mutta olette siellä toisena. Mikä teitä yllätti eniten tässä vaalituloksessa? Mun täytyy sanoa, että ainakin yllätti se, että näytti vähän huonolta ennakkoäänten jälkeen meidän tilanne, että se ei olekaan niin hyvä kuin odotettiin. Ja sitten kuitenkin se loppuhuipentuma ja ylös ja 1 vähemmän kuin ennen. Et se oli ihan mahtavaa. Kyllä se varmasti tämä perussuomalaisten kova loppukiri hieman yllätti, vaikka se oli sinänsä kyllä tuolla kentällä Turulla ja Torella ennakoitavissa.
Ja myöskin tämä vihreiden tulos ehkä, sitä ei ollut varmaankaan kaikki politiikan viisaat tarkkailijat ottaneet huomioon, että vihreät tulee saamaan näistä 2 vaalipiiristä, joihin Pekka viittasi, eli Kaakkois-Suomen ja Savo-Karjalan vaalipiiristä paikat. Eli vihreät itse asiassa tällä viime vaalikaudella tehdyllä vai toisessa vaalikaudella tehdyllä uudistuksella, joka nyt astui täysillä voimaan, varmaankin noin pitkällä aikavälillä vakiinnuttavat asemaansa tällaisena keskisuorana puolueena. No ehkä minusta on niin merkille pantava, että tämän Suomen tietyssä mielessä kaksijakoisuus, että samaan aikaan kun varmasti näitä perinteisiä suomalaisia arvoja on rummutettu ja muuta, niin meillä tuli nyt maahanmuuttajaehdokkaista ensimmäisiä kansanedustajia Nasima demareista ja Ozan Yanar vihreistä ja näin poispäin ja Eva Biaudetlla hyvä tulos ja tällaisia. Että tästä tulee, mä katson, että tästä tulee hyvin keskusteleva eduskunta. Täällä on hyvin sanavalmiita ihmisiä, Li Anderssonit ja muut, jos puhun muiden puolueiden hyvistä ja näkyvistä ehdokkaista. Ja mä luulen, että tästä tulee värikäs eduskuntakausi ihan näiden henkilöiden perusteella. Varmasti, jos verrataan 20 vuoden takaiseen tilanteeseen Suomen eduskunnassa ja poliittisessa kentässä, silloin oltiin paljon enemmän vielä yhtenäiskulttuurin ajassa. Tänä päivänä eduskunta ja ilmeisesti myöskin kansa on selvästi moniarvoisempaa ja tämä varmasti heijastuu seuraavalla vaalikaudella eduskunnan työskentelyyn. Ja sitten täytyy sanoa, että eduskunnanhan pitäisi ilmentää sitä, mitä kansa on. Ja jokaisesta yhteiskuntaluokasta, jos niin voidaan sanoa, ja miehistä ja naisista, että olisi aika tasa-arvoisesti sitä porukkaa sieltä ja kaikista ammattiryhmistä. Että silloin tulee hyvä eduskunta ja käsittääkseni nyt on laidasta laitaan porukkaa siellä, mutta me ollaan todella suuren haasteen ja haasteiden edessä, että yhtäköyttä pitäisi kyllä nyt vetää, jotta saadaan tämä Suomi nousuun. Just niin kuin Pekka sanoi, että tavallaan ehkä mustakin tuntuu, kun katsoo nyt tätä, niin että ehkä semmoista kahtia jakautumista kuitenkin on, että nyt sinne tuli poikkeuksellisen paljon niin kuin erityyppisiä arvoja ja puolueita edustavia ihmisiä. Vai mitä teistä tämä kertoo niin kuin äänestäjistä ja suomalaisista, että tämä on se tulos? Ehkä yksi sellainen havainto, joka vielä tuolta vaalikentiltä on, että meillä on, kun puhuttu, että tuleeko vaalista amerikkalaismaisemmat, mainonta on enemmän ja muuta, mutta niistä on tullut ehkä niin kuin sellaiset myös, että sitä keskustelua tuolla vaalikentillä käydään ihan toisella tavalla. Että esimerkiksi Helsinki-Uusimaa, alueet, joilla liikun paljon, tai Hämeessä, niin ne keskusteluthan on ihan uskomattomia, että siellä vaalikojuilla ja käydään tänä päivänä ja jopa väittelyt ja tämän tyyppiset. Ja tämä on kiivaampaa, hyvin avointa monessa mielessä ja tämä ei ole enää semmoinen monokulttuuri. Jos pitää paikkansa ja itse asiassa vaalikampanja on aina prosessi, joka on hyvin kansanvaltainen prosessi, jossa myöskin ehdokkaat koko ajan saavat kansalta suoraa palautetta 12 tuntia vuorokaudessa, 16 tuntia vuorokaudessa, joko kojulla, tuulessa ja tuiskussa tai erilaisissa vaalipaneeleissa tai olohuonetenteissä. Ja se on itse asiassa erittäin tärkeä osa kansanvallan hyvää toimintaa, että tulee tällaista aitoa suoraa palautetta ja myöskin vuorovaikutusta puolin ja toisin. Lisäsin vielä sen, että tässä on varmasti useampia ulottuvuuksia, millä tänä päivänä Suomen kansa ikään kuin jakautuu, tai ainakin on erilaisia näkemyksiä. On perinteisempi ehkä talouspoliittinen vasemmisto, keskusta, oikeisto akseli ja sitten on arvokysymyksissä ehkä enemmän liberaali, konservatiivinen akseli ja monia muitakin. No nyt jos poikkeus on näissä vaaleissa verrattuna 2011 vaaleihin se, kansalaiset todella aktiivisia ottamaan selvää. Puhelimet soi jatkuvasti ja viestit, mitä mieltä olet tässä? Ennen kuin minä äänestän, haluan tietää, mitä mieltä olet tähän kysymykseen. Vaalikoneet. Joo, vaalikoneet, mutta sitten ihan näitä henkilökohtaisia soittoja ja yhteydenottoja. Mekin teemme paljon sitä työtä täällä. Hei, just mitä sanoit näistä arvokysymyksistä, niin nythän voi sanoa näin, että liberaali Suomi jonkun verran kauhistui eilen tästä vaalituloksesta juuri sen takia, että kaksi kuitenkin siellä niin kuin sekä voittaja että kakkospuolue on arvokonservatiivisempi kuin muut. Mä otan tästä ja luen muutaman näytteen eilisestä sosiaalisessa mediassa käydystä keskustelusta. Andre Wikström sanoo Twitterissä näin. Persut tekee loppukirjan ja Hans, Suomi nousuun syyttämällä maahanmuuttajia ja vähemmistöjä. Joonas Kuisman Twitterissä. Onneksi tuli tällainen vaalitulos. Ei tarvitse 4 vuotta jännittää valkoisen heteromiehen oikeuksien puolesta. Ja onnellista elämää Ylen sivuilla. Olen pettynyt. En toivonut vanhoillisuutta ja rasismia. Mitä kommentoitte nyt kaikille näille pettyneille, tähän vaalitulokseen pettyneille, Olli Rehn?
No, sosiaalisessa mediassa on ja esiintyy kaikenlaista keskustelua. En välttämättä pitäisi sitä suurena auktoriteettina. Jos katsotaan esimerkiksi keskustan sisällä on aika monipuolinen kirjo ja muistan tuossa yhden vaalipaneelin viikko sitten, kun olin erään vihreiden ehdokkaan kanssa samassa paneelissa ja hän totesi, että sä oot ollut aika liberaali, jopa suorastaan pelottavan liberaali näissä kysymyksissä. Mutta nyt mä en päästä sua ollenkaan kyllä näin helpolla tästä. Jatkan vielä. Siis todellisuudessa kyllähän keskusta vetää paljon arvokonservatiivisempaa linjaa. Mulla oli täällä just Rehula, joka puhui siitä aivan avoimesti itsekin. Sipilä on lestadiolainen ja puhuu siitä, että hän haluaa kunnioittaa tiettyjä perinteitä ja näin. Niin tähänkö suuntaan mennään? Ja mitä vastaatte näille, keiden mielestä se ei ole hyvä juttu? Olen liberaalina sitä mieltä, että ihmisillä saa olla erilaisia arvoja ja näkemyksiä ja myöskin uskonnollisia näkemyksiä. Mutta olennaista on se, että silloin kun puhutaan ihmisoikeuksista, puhutaan oikeusvaltiosta ja ihmisoikeuksista, silloin jokaisella pitää olla oikeus suurimpaan mahdolliseen vapauteen, joka ei loukkaa muiden ihmisten vapautta. Miten ajattelet, että se tulee näkymään nyt, että keskusta luultavasti on kuitenkin pääministeripuolue, niin tämä konservatiivisuus, tuleeko se näkymään käytännön politiikassa? No sä nyt jankutat konservatiivisuutta. Miten sä arvelet, että se tulee näkymään? No, en mä usko, että se tulee näkymään. Ollenkaan? No ei ole mitään sellaista merkkiä, että sen pitäisi erityisesti näkyä sinänsä. Selvä. Mikä perinteissä on pahaa? Ei mikään. Mä kysyn vaan, tuleeko se näkymään tuloksessa? Ja maahanmuuttoasioissa niin hyvä, että ne on otettu esille. Et perussuomalaiset on tehnyt suuren työn. Mitähän niitä pitää sitten jossain salassa, että ei saisi tästä aiheesta puhua eikä ottaa esille. Se on hyvin tärkeää niistä. Ja myös, että kansa saa sanoa mielipiteensä. Nämä, mitkä sä luit tuolta, niin ihan hyvä, että on tämmöinen tapa tuoda ne omat ajatukset. Ja mä luulen, että silti perussuomalaiset eivät ole rasisteja. Ja rasismi ja maahanmuuttovastaisuus on eri asioita. Kyllä, mutta nyt mä just halusinkin teiltä kysyä, että miten se tulee näkyviin. Että kansahan nyt on selvästi puhunut, että haluamme vähän arvokonservatiivisempaan suuntaan, koska siellä on teidän puolueet. Niin miten viette tätä toivetta eteenpäin? Yksi kysymys, tämä toimii itse asiassa toiseenkin suuntaan, mitä Kike sanoi, eli pitää pystyä puhumaan myöskin maahanmuuttopolitiikasta tavalla, joka menee avoimempaan suuntaan. Ja yksi hyvin konkreettinen kysymys varmasti tulee esiin jo hallitusneuvottelussa, joka on tämä työperäinen maahanmuutto. Ja keskusta, en tiedä onko tämä arvokonservatismia vai arvoliberalismia vai mitä tämä on, mutta keskusta on sillä kannalla, että meidän tulee hallitusti lisätä työperäistä maahanmuuttoa, koska Suomen kansantalous ja julkisen talouden kestävyys tulee myöskin sitä vaatimaan. Pystyttekö pääsemään tästä yhteisymmärrykseen? No, mahdollista on päästä yhteisymmärrykseen tästä. Mutta tietysti perussuomalaiset on vetänyt sitä linjaa ja edelleenkin tietysti ajatellaan, että työperäistä maahanmuuttoa voidaan jonkun verran lisätä, mutta nämä meidän 400 000 omaa työtöntä on kuitenkin tärkeää työllistää, mutta aina pystytään neuvottelemaan asioista. No niin, saa nähdä. Yksi sellainen asia, joka minusta tuli tähän kampanjan miellyttäväkin asia, että 4 vuotta sitten oli hyvin paljon tätä, että kaikki on Kreikan vika, kaikki on maahanmuuttajien vika ja näin poispäin. Nyt oli jotenkin politiikka tullut kotiin, että asiat on poliitikkojen vika tai hallituksen vika tai muuten oli vähemmän tällaista syyllistämistä itse asiassa kuin 4 vuotta sitten. Ja minusta tämä oli terve merkki, että nähtiin selvästi, että Suomesta vastaa suomalaiset poliitikot. Näissä vaaleissa voi siihen vaikuttaa, ketä sinne valitaan. Ja ehkä myöskin tämä asia, joka viime kaudelta oli monelle jäänyt mieleen, että kansalaisaloitteen kautta esimerkiksi tasa-arvoinen avioliittolaki eduskunnassa, joka oli sinänsä hyvin konservatiivinen, niin meni läpi. Ja on uusia mahdollisuuksia vaikuttaa, kuten kansalaisaloite. Ja sitten vihreidenkin ehdokkaita, kun katsoo Antero Vartija, taitaa olla Suomen liberaalein henkilö ainakin omissa näissä vaalikonevastauksissa ja muuta. Että meillä on tullut tähän eduskuntaan myös aidosti tämmöisiä kansanvallan puolustajia, demokraatteja, liberaaleja ihmisiä, jotka todennäköisesti tulee olemaan hyvin näkyviä tällä tulevalla eduskuntakaudella. Kansalaisaloite on tärkeää. Mitä sä, Pekka, ajattelet itse siitä, että tuleeko se näkymään jollain tavalla, että siellä on niin kuin 2 isointa puoluetta, on arvokonservatiiveja? No keskustassahan on erilaisia siipiä ja Olli varmaan täytyy rehellisyyden nimessä edustaa juuri tätä liberaalisiipiä ja sitä joukkoa siellä. Varmaan en tunne kaikkia, jotka sinne on nyt tulleet läpi, mutta varmasti tämä jako kulkee puolueen sisällä. Varmasti se tulee näkymään jollakin tavalla, mutta en ajattele juuri, että tämmöinen niin kuin yhtenäiskulttuuri vallitsisi edes yksittäisissä puolueissa, vaan nämä on myöskin henkilökohtaisia painotuksia. Tässä varmasti ne, jotka kannattavat liberaaleja näkemyksiä, moniarvoista yhteiskuntaa, avointa yhteiskuntaa, heille tulee
haaste toimia aktiivisesti ja mä toivon, että eduskunnassa ja myöskin tulevassa hallitustyöskentelyssä kyetään pitämään huoli siitä, että nämä eurooppalaiset arvot, kansanvaltaan, ihmisoikeuksiin, kansalaisvapauksiin liittyvät arvot tulevat olemaan kunniassa Suomen politiikassa. Tuleeko keskustalla olemaan vaikeaa vetää linjaa jostain asioista just tästä syystä, että siellä on erilaisia mielipiteitä? Ei. Miksi? Keskustan siellä on useita näkemyksiä joistakin asioista, mutta kyllä me on pystytty sekä keskustan sisällä että myöskin muiden puolueiden kanssa hakemaan yhteisiä näkemyksiä. Ei se sen kummempaa ole. Hei, nyt kuulin, Financial Times oli kuullut keskustalaislähteestä, että porvarihallitusta jo tehdään. Pitääkö paikkansa? Ei minun tietääkseni. Ootko muuten tänään jo neuvotellut yhtään hallitustunnusteluja? Ootko ollut mukana? Keskusteluja olen käynyt, mutta en ole sillä tavalla siinä ytimessä. Eli totta kai tämän vaalin jälkeen suurimman puolueen puheenjohtaja Juha Sipilä on keskeinen toimija tässä prosessissa. Ja hän tänään linjasi aika selkeästi sen, että luottamus, ohjelmakysymykset ja tietysti vaalitulos vaikuttavat siihen, millä tavalla mennään eteenpäin. Mä en aiokaan teiltä nyt kysellä, että mikä on todennäköisin hallituskomponaatio, koska siihen ei tule vastausta. Mutta teiltä kahdelta haluan kysyä, että mahtuisitteko te samaan hallitukseen, vihreät ja perussuomalaiset? No ei se nyt ihan mahdoton asia koskaan ole, kun Pekka tuossa nyt vieressä istuu ja Pekka on fiksu mies. Ja ne on hyvä neuvottelemaan, että aina voidaan neuvotella. Ei sellaista tilannetta voi ikinä tulla, ettei voida neuvotella. Mutta tietysti siinä vähän hakemista olisi kyllä, myönnän sen. Mikä on suurin erottava tekijä sun mielestä? No kyllä se on varmaan tällä hetkellä, kun ajatellaan jotain esimerkiksi energiaverotusta, niin tämä maailman parantaminen sen suhteen, niin siinä voisi tulla pikkusen sitten neuvottelua, koska meidän täytyy saada teollisuus nyt sitten kasvamaan niin, että saadaan vientiä vetämään ja myös nämä yksittäiset taloudet, ettei tulisi sähköveroa niin tai sähkösiirtoveroa niin valtavaksi. No mites Pekka? Kyllä mä pystyn Kiken kanssa istumaan samalla sohvalla ja käyn Hakkaraisen sahalla ja näin poispäin, mutta näissä teemoissa niin ajattelen samalla tavalla, että kun vihreät haluaa keventää työn verotusta, niin ympäristöverot on sitten se vaihtoehto, että halutaan työn verotusta alas ja huomasin, että perussuomalaiset halusi autoverot pois ja näin poispäin, niin mistä ne verot sitten otetaan? Helposti se menee tuonne työn piiriin. Ja sitten ehkä tämä Eurooppa-politiikka tämmöisenä isona kysymyksenä, että vihreät on aina suhtautunut rakentavasti ja kannustavasti siihen, että ollaan Euroopan unionin jäseniä ja ollaan mukana eurossa ja tänä päivänä se on jopa tämmöinen turvallisuustekijä. Ja on hyvin vaikea ajatella, että vihreät tukisi sitten sellaista hallituspohjaa, jossa kovin epäluuloisesti suhtauduttaisiin eurooppalaiseen yhteistyöhön. Näetkö kuitenkin muuten, kun vihreät sai noin suuren voiton, siis verrattuna siihen, mitä oli aikaisemmin, niin sehän on suurempi kuin esimerkiksi keskustan voitto, niin että teidän olisi hyvä olla mukana hallituksessa? Kyllä mä näen ja tietysti tätä vaalitulosta voi katsoa kahdelta kantilta se, mitkä on nämä suuret puolueet ja he käyvät tätä, mutta myöskin, että ketkä on vaalien voittajia. Ja keskusta sai lisäsääniä, RKP lisäsääniä, vihreät lisäsääniä, niin siinä on niin kuin sitten tätä vaalivoittajia tässä mielessä. Ja minusta on niin kuin luonnollista, kun kansa on puhunut ja sanonut, että kelle halutaan sitä lisää pottia antaa, niin silloin näitä ainakin kuullaan ja katsotaan. Kansa puhui ja äänesti ja perussuomalaiset on kakkosena. Kyllä. Ihan loppuun haluan vielä kysyä teiltä kaikilta yhden ja tärkeimmän asian, mitä haluatte. Jos te olette hallituksessa, niin mikä muuttuu? Kyllä se on varmasti se, että meidän pitää ryhtyä nyt vakavasti Suomen talouden kunnostamiseen yrittäjyyttä elvyttämällä, vientiä vahvistamalla ja totta kai työpaikkoja luomalla, työllisyyttä kohentamalla. Työpaikat on se eka asia. Vienti kasvuun tietysti ja se, että oikeudenmukaisuus tulonjaossa myös on ja jatkuu. Jos vihreät on hallituksessa, niin varmasti ympäristöteknologiasta ja ympäristöosaamista tulee Suomelle yhä kasvaa vientituote ja ympäristöministeriötä ei lakkauteta eikä koskiensuojelulakia pureta. No, tästä tuli ainakin nyt heti yksi, kun ministeriöitä pitäisi olla vähemmän, mutta saas nähdä. Hei, kiitos teille kovasti. Kiitos. Kiitos. No niin, sitten täällä on jo kaksi tulevaa kansanedustajaa, eli Nasima Razmyar Demareista, moi. Moi moi. Ja Saara-Sofia Sirén kokoomuksesta, moi. Moi. Niin, te tulitte nyt ensimmäistä kertaa valituiksi, onnea. Kiitos. Ja ihan mahtavat äänimäärät. Teilläkin sulla on yli 4000 ja sulla yli 5000, eikö niin? Joo, oikein hyvä. Mikä fiilis?
Tosi hyvä fiilis. Tietenkin pitkä ja rankka kampanja takana, että voisi sanoa, että väsynyt, mutta onnellinen, mutta tosi hyvällä mielellä ja motivoituneena kansanedustajan työhön. Kyllä. Oli aamulla vähän epätodellinen olo vielä ja siinä vaiheessa, kun sitten lähti kotiovesta ulos ja kadulla ihmiset onnitteli ja tuli halaamaan ja suorastaan hymyilivät, niin kyllä siinä se realisoitui, että ehkä minä olen kansanedustaja. Ja toki niin kuin eilisen tuloksen perusteella ei voi niin kuin puolueen osalta kauheasti iloita, mutta että eilen vielä iloitsin tästä omasta tuloksesta ja nyt tänään täytyy tietenkin miettiä, että miten tästä eteenpäin, mutta että hyvä tunne. Mikä on se suurin asia, miksi te olette ylipäätään halusitte sinne eduskuntaan? Te nyt menette sinne ensimmäistä kertaa. Mitä te haluatte muuttaa Suomessa? No, mulla itselläni henkilökohtaisesti toivon, että nämä kysymykset juuri siitä, että minkälainen Suomi on tulevaisuudessa, minkälainen Suomi on 10 vuoden päästä, ollaanko me avoin itsellemme, toisillemme, ihmisille, jotka asuvat täällä Suomessa taustasta, uskonnosta riippumatta, vai sitten sulkeudutaanko ja katsotaan sitten suorastaan napaa ja ajatellaan, että Suomi on vain suomalaisille ja kyllä me selvitään ja ollaan täällä näin omassa koperossa, että semmoista avoimuuden ja tietenkin sitten oikeudenmukaisuuden puolesta, että kun näitä päätöksiä tehdään ja taloudessa on tällä hetkellä vaikeaa, niin mistä se otetaan ja kenen selkärangasta? No joo, mä en siis ole ikinä suunnitellut, että musta tulee poliitikko. Mä oon jotenkin vähän ajautunut erilaisiin vaikuttamisen paikkoihin ja sitten se politiikka on ikään kuin tullut sitä kautta mukaan. Mulla on ollut tämmöinen kestävän kehityksen ajattelu mun päätöksenteossa aina, eli haluaisin, että päätöksenteossa huomioidaan taloudelliset näkökulmat, sosiaaliset näkökulmat ja sitten päätösten vaikutukset ympäristöön. Ja yritetään näitä eri näkökulmia sit sovittaa siihen päätöksentekoon mahdollisimman hyvin tasapainossa ja tällä ajatuksella haluaisin myöskin siellä eduskunnassa toimia. No mitä te ajattelette, niin kuin tässä puhuttiin vähän niin kuin tuosta vaalituloksesta ja siitä, että ylipäätään, että onko siellä semmoista jakautuneisuutta, näkyykö se? Mitä te ajattelette tästä tuloksesta? No tietenkin oli mukava huomata, että pääkaupunkiseudulla erityisesti tämmöinen niin kuin arvoliberaalisuus näkyy ja se näkyy myös tuloksessa, mutta kyllä se eilisen osalta vähän huolestutti, kun katsoi ympäri maata. Ja siinä mielessä, että tietenkin tämä perussuomalaisten kakkossija yllätti, mutta että ylipäänsä tämmöinen sekä kokoomuksessa ja sitten myöskin keskustasta niin on hyvin konservatiivisia kansanedustajia tulossa. Ja siinä mielessä toivon ainakin, että ne tietyt hyvät asiat, mitä viime vaalikaudella pystyttiin viemään eteenpäin, esimerkiksi tasa-arvoinen avioliittolaki, niin esimerkiksi Sipilä sitten pitää sanansa ja se viedään loppuun saakka. Ja jos hallituskokoonpano on sellainen kuin miltä niin kuin nyt vaalitulos näyttää, niin siinä voi olla suuria vaaroja, että ihan tämmöisiin perusasioihinkin voidaan jopa puuttua. Mitä Saara-Sofia, kuinka konservatiivinen sinä olet? No mä en ole kyllä kauhean konservatiivinen ja meidänkin puolueessa, kun kokoomus kokoaa erilaisia eri taustaisia, vähän eri tavalla ajatteleviakin ihmisiä yhteen, niin löytyy konservatiivisempaa ja liberaalimpaa siipeä. Ja itse kyllä kuuluu sinne liberaalimpaan porukkaan ilman muuta ja totta kai tämä tulos pistää vähän miettimään, että mennäänkö konservatiivisempaan suuntaan ja koveneeko linja. Mutta yksi mikä oli positiivinen yllätys omasta mielestäni oli se, että nuoret pärjäsivät aika hyvin ja paljon uusia nuoria kansanedustajia eri puolueista on menossa läpi ja tietyissä kysymyksissä, niin kuin esimerkiksi tämä tasa-arvoinen avioliittolaki, niin on sellainen, että on ehkä enemmän tällaista sukupolvien välistä rajaa kuin sitten taas puolueen välisiä. Niin siellä on 14 alle 30-vuotiaista valittiin nyt. Mistä te uskotte, että se johtuu, että nuoria tuli nyt niin paljon? Kyllä se varmaan siis lähtee siitä, että halutaan niin kuin uutta ajattelua ja halutaan uutta sukupolvea myöskin sinne päätöksentekoon mukaan. Mun mielestä se on niin kuin ihan selkeä signaali, että nuorempaa polvea ja nuorempaa kansanedustajaa ja sillä ajatuksella, että tarvitaan sekä kokemusta että sit vähän niin kuin uuden tyyppistä ajattelua. Kyllä mäkin huomasin itse asiassa, mikä on hienointa, että yleensä ajatellaan, että nuoret äänestää nuoria ja omalta kohdaltani totta kai oli paljon sellaisia nuoria, jotka kertoivat, että ovat äänestäneet, mutta sitten oli paljon myös ikäihmisiä, jotka haluaa myös antaa mahdollisuuden nuoremmille ihmisille osoittaa sen, että kyllä te pystytte tähän ja tietyllä tavalla tämä on myös niin kuin sitten nuoria kohtaan erittäin hyvä esimerkki siitä, että kannattaa ja pitää ja voi yrittää ja taivas on suorastaan rajana. Siltä osin itse olen oikein tyytyväinen, kun vielä
2011 Antti Lindman oli se meidän nuorin, niin nyt hän on ihan niin kuin ikämies. Ei siis sanoa hänelle. Hei, teidän puolueelle ei kuitenkaan mennyt niin hyvin. Eli siis kun tuolla oli toi voittajien iloinen pöytä, niin tässä 7 teiltä ja 8 teiltä paikkaa hävisi eduskunnassa. Mistä se johtuu? No siis kyllähän se keskeisin syy on ihan varmasti tämä hankala hallitustaival, mikä on takana, että ei ole ollut kyllä millään tavalla helpot 4 vuotta. Niin kyllä se näkyy ja ylipäätänsä hallituskokoonpano oli hyvin haastava ja kun ei ollut semmoista yhteistä ideologista pintaa juurikaan, niin silloin oli vaikeampi saada ikään kuin sit niitä asioita Onko muita eteenpäin. syitä kuin se hankala hallitus, jos saatte nyt kokoomuksen osalta? No kyllä se on mun mielestä keskeisin, mikä siellä niin kuin selkeästi näkyy. Ikään kuin sellainen turhautuminen ja pettymys siihen, että nyt on ollut viimeiset 4 vuotta aika takkuista. Ja molemmilla vaihtui puheenjohtaja, siis Stubb, ja sitten toisaalta teillä Rinne, ei tehonnut sekään. Kyllä, paitsi että puheenjohtajat vaihtui, niin oli aika kova kierros myös ministerivaihdoksissa ja mä oon ihan täysin samaa mieltä, että tämä hallitustaival ei oikein ollut sellainen, mitä pystyy tuolla kauheasti sen puolesta puhumaan. Toki paljon hyvääkin tehtiin ja ikävä kyllä ne jäi niin kuin sitten vähemmälle huomioon, mutta että omalta kohdalta, SDPn kohdalta, niin ei ole kyseessä enää mikään torjuntavoitto, vaan häviö ja mun mielestä silloin pitää myöntää ja katsoa peiliin ja pystyä sitten puolueen sisällä miettimään asioita, ei vaan tämän hallituskauden yli, vaan seuraavan 10 vuoden ja 20 vuoden aikana. Että mitä te arvelette ihan teidän puolueessa, että tuleeko tämä vaikuttamaan siihen, että johto vaihtuu tai muut paikat? Mun mielestä sille ei ole nyt aika spekuloinnille, että kyllä niin kuin tavallaan pölyjen poispyyhkiminen ja tavallaan uudestaan aloittaminen. Ja tässä on yksi yhteinen päämäärä ja se on se, että maahan saadaan toimiva hallitus ja saadaan toimiva eduskunta, joka lähtee määrätietoisesti tekemään työtä sen puolesta, että tänne syntyy niitä työpaikkoja ja talous kasvaa. Että tavallaan tämmöinen niin kuin nokittelun aika toivoisin, että olisi jäisi vähän vähemmälle seuraavan 4 vuoden aikana ja tehtäisiin enemmän niitä asioita ja vietäisiin oikeasti niitä isoja kysymyksiä ja rakenneuudistuksia sitten maalin saakka. Mites kokoomuksessa, pitääkö vaihtaa vetäjää? Niin, mä oon kyllä samaa mieltä, että nyt annetaan neuvottelijoille neuvottelurauha ja rakennetaan sitä hallitusta. Ja vaalitulos oli tämä ja kokoomuksen osalta niin menetettiin kyllä paikkoja, mutta jossakin vaiheessa näytti kyllä huomattavasti huonommaltakin, että siinä mielessä kuitenkin saatiin pidettyä ja vähän nostettua. Voi sanoa, että voitettiin gallupit. Nyt hirveän moni ei lähde arvelemaan, heiltäkään vitsinyt kysyä, kun tiesin jo etukäteen, mutta nyt mä kysyn teiltä, jos te olisitte vähän rohkeampia ja nuorempia. Kumpi teistä on hallituksessa? Hirveän vaikea sanoa, että kyllä se aika lailla askelmerkit on tällä hetkellä Sipilällä. Ja mitä arvelette? Lähdettekö yhtään? Kumpi sinne sopisi paremmin? Niin, musta on hirveän ensinnäkin se, että kun vaaleissa ollaan oltu, niin jokaisella on se vastuu se, että tätä maata pitää rakentaa ja olla hallituksessa ensisijaisesti mukana, mutta ei millään hinnalla tahansa, että kyllähän ne asiapohjat ja asiat sitten yhdistää sen hallituspohjan ja niistä neuvotellaan ja niistä jos päästään yhteisymmärrykseen, miksei, mutta tällä hetkellä. Eli saas nähdä. Saa nähdä. Hyvä. Mutta hei, kiitos teille kovasti vierailusta. Onnea matkaan. Kiitos. Ja kiitos jälleen. Huomenna silloin jatketaan. Meillä on täällä nuoria kansanedustajia tulevia myös lisää. Kiitti, moi moi.